kumuu paikalle, niin kun mä olen nyt laittanut sen vähän ehkä rajatummin, että mä en ole laittanut sitä niin avoimeksi, niin sitten osa niistä henkilöistä, jotka kuitenkin on spesiaalipläänillä, niin he ovat kirjoittaneet, että eivät näe sitä. Niin mun pitää varmaan avata vähän isommaksi, mutta tuleeko sulle yleensä aina sähköpostiin viesti, kutsu? Ei, mulle ei tule sähköpostiin, mutta mä katson YouTubetta aina. Ahaa, okei, joo. Joo. Se on jännä, koska toisille se tulee, toisille ei. Ja se voi tietysti riippua siitä, että jos on eri sähköpostilla, niin kuin täällä, niin periaatteessa aina kun mä julkaisin tämän, niin sen pitäisi tulla tilaajille, mutta Mutta YouTubesta tulee aina ilmoituksia mulle. joo. Että siellä yhteisöllä aina lukee, milloin tunti on. Joo, niin että se tulee, mutta mihin, tuleeko se sähköpostiin vai mihin se tulee? Ei. Ne ei tule sähköpostiin. Se tulee vain sinne YouTubeen. Joo, Alright, YouTube-ilmoituksena. okei, joo. Joo. Joo, no se on varmaan se syy sitten, että kaikki ei näy, mutta mä laitoin tänne nyt kutsun vielä, että jos joku vielä tulee, niin mutta ei haittaa. Mulla on täällä pääsiäisestä, täällä on vähän asiaa, niin tässä on nämä pääsiäispäivät, mitä me juhlitaan, että näähän tulee meidän niin kuin kalenteriin tulee sieltä, kun Suomessa melkein kaikki on evankelis-luterilaisia, niin tämä tulee sieltä tavallaan uskonnon kautta kalenteriin, vaikka monet ihmiset ei enää edes muista, että mistä ne on tulleet, mutta nämä on semmoisia niin kuin kristillisiä päiviä. Ja toi palmusunnuntai oli viime sunnuntai. Ja ootko kuullut, mitä silloin Suomessa tehdään? Oliko se semmoinen juhla, missä lapset menevät ovesta oveen ja mikä se oli, pyytää Virpo. karkkia vai Joo. oliko se näin? Joo, kyllä. Eli lapset käyvät virpomassa. Ja tiedätkö, miten he pukeutuu? Oliko se niin, että ne pukeutuvat noidiksi? Joo, kyllä. Joo. Joo, niillä on semmoiset pienet korit tai kassit ja voi olla pajunkissoja tai voi olla jotain koristeltuja oksia. Nyt täällä ei vielä ole, tai mä en ole itse asiassa täällä Turussa nähnyt edes pajunkissoja, mutta voi olla, että jossain muulla alueella on kuin tässä mun talon lähellä. Mutta sitten jos he haluavat ottaa, puhutaan, että ne on niin kuin varpuja. Eli varpu on sellainen puun oksa, niin he voivat kerätä niitä puun oksia ja laittaa veteen ja sitten niihin tulee pienet silmut, pienet lehdet. Ja sitten he koristelevat niitä ja sitten he menevät ovelta ovelle ja tarjoavat jotakin pääsiäistavaraa ja toivovat, että saavat sitten pääsiäismunia ja karkkia ja jotkut antavat rahaa myös, jos ei ole sitten mitään suklaamunia. Se muistutti mulle vähän Halloweenista, mutta se ei varmaan liity siihen ollenkaan. Joo, se on sitten pyhäinpäivä on niin kuin meillä myös silloin syksyllä samaan aikaan, kun on Halloween on muualla. Ja sehän ei ole, niin kuin, se ei ole suomalainen traditio alun perin, mutta lapset ovat nyt alkaneet tehdä vähän samantyyppistä myös silloin Suomessa, että se siinä on varmaan niin kuin paljon yhtymäkohtia kyllä, että se on vähän samantyyppinen juttu. Lapset käy myöskin silloin, se on niin kuin karkki tai kepponen on se Halloween fraasi ja mä voisin kirjoittaa sen tähän näin.
Eli se on pyhäinpäivä suomeksi. Ja lapset sanovat, että karkki tai kepponen, mutta sitten tämä pääsiäisen, se mitä he sanovat, niin virvon varvon tuoreeksi, terveeksi, tulevaksi vuodeksi. Vitsa sulle, palkka mulle. Ja sitten he haluavat karkkia. Siinä on vähän eri fraasit. Joo, hauskaa. Mutta onko toi pyhäinpäivä Halloween? Joo. Okei. Joo. Eli se ei oikeasti liity tähän pääsiäiseen, mutta vähän samantapainen juttu. Joo, eli se palmusunnuntai oli viime sunnuntai ja itse asiassa, eikö nyt ole torstai? Niin nyt on kiirastorstai. Mitä se merkitsee? No, jos uskonnossa ajatellaan, niin se on ollut sellainen hetki, milloin siellä tavallaan ne riidat alkavat, uskonnolliset riidat alkavat ja kiiras tarkoittaa semmoinen niin kuin tuli, eli silloin jonkunlainen konflikti alkoi ennen kuin sitten Jeesus laitettiin ristille, eli kiirastorstaina he aloittivat riitelyn tai ainakin olivat hyvin erimielisiä ja sitten pitkä perjantai on sitten se varsinainen ristiin naulitsemisen päivä milloin. Mutta meillä modernissa Suomessa niin toi kiirastorstai se on työpäivä, eli se on ihan normaali työpäivä ja se on meillä vain nimikalenterissa, että ei me sitä kiirastorstaita ei oikeastaan juhlita vielä mitenkään, että se on vain kalenteripäivä. Mutta sitten toi pitkä perjantai, se on, tiedätkö mitä tarkoittaa pyhäpäivä? En ole varma. Mä oon kuullut siitä, mutta en ole varma, pystynkö selittämään. Joo, ja sitten voisi olla niin kun sellainen sana kuin arkipyhä. Ja sitten on sunnuntai. Eli sunnuntai on se niin kun normaali tavallaan lepopäivä tai pyhäpäivä Suomessa. Ja sitten tuo pyhäpäivä tarkoittaa sellaista päivää, joka ei ole työpäivä. Eli se on kaikilla ihmisillä. Silloin ei vanhan tradition mukaan ei saisi tehdä työtä tai pitäisi kunnioittaa sitä rauhaa ja että se on niin kuin pyhä on holy, niin se on niin kuin, se on sellainen arvokas päivä, jolloin pitäisi olla ehkä hiljaa tai rauhassa tai vähän niin kuin sunnuntai myös. Ja joskus tämä pyhäpäivä osuu arkipäivälle. Eli meillä on, se voi olla maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. No nyt toi on, huominen on pyhäpäivä, koska se on pitkä perjantai. Niin, mutta joskus joku pyhäpäivä voi osua niin kuin arkipäivälle, niin silloin se on arkipyhä. Eli jos kuten mä sanoin, jos 10 päivän päästä täällä on Ramadan juhlat, silloin esimerkiksi koulussa ei käytä. Joo, Niin onko joo. tämä pyhäpäivä? Kyllä, eli niin kuin se Eid-päivä olisi pyhäpäivä. Et jos käytettäisiin suomalaista käsitettä siinä, niin se on pyhäpäivä. Voi sanoa tietenkin myöskin juhlapäivä, mutta pyhäpäivä varmasti olisi semmoinen suomalainen tapa sanoa, mikä se on. Ja se Eidhän osuu kyllä tähän, niin kuin näissä uskonnoissa on myös yhtymäkohtia sillä tavalla, että kyllähän se osuu tähän, että myöskin niin kuin kristillisessä traditiossa on ollut paaston aika. Myöskin tässä liittyy pääsiäiseen. Joo, no
Huomenna on siis pitkä perjantai, eli traditiossa, historiassa se on se Kristuksen ristiinnaulitsemisen päivä, jolloin hän kantaa ristiä ja sitten hänet naulitaan sinne ristille. Ja mun yksi ystävä Lahdesta, niin hän asuu Lahdessa ja hän on teatterissa ollut niin kuin koko elämänsä harrastelijateatterissa, niin siellä on huomenna kärsimysnäytelmä. Tiedätkö, mitä voisi tarkoittaa? Kärsimysnäytelmä. Mikä on kärsiä? No, Englannissa se on suffer. Joo. Eli he tavallaan simuloivat, tekevät sen ristiinnaulitsemisen prosessin näytelmänä. Ja mä en nyt muista, missä roolissa mun kaveri siellä on, mutta hän on joku niistä, joka, että siellä on paljon ihmisiä ja yksi heistä esittää Kristusta ja hän kantaa sitä ristiä ja sitten siellä on paljon muita ihmisiä ja he simuloivat sen kärsimystarinan. Siihen liittyy paljon vaiheita. Monet ihmiset menevät katsomaan sitä, se tapahtuu ulkona, vaikka on vähän kylmä. Ja se jollakin tavalla on ehkä sellainen yksi traditio, millä sitten huomista päivää juhlitaan. Onko tämä pääsiäinen uskonnollisesti tärkeä suomalaisille, vai onko se, eli onko siitä tullut joku toinen juhlapäivä, eli se on vaan semmoinen päivä, missä ihmiset tai perheet tulevat, tai ei tulevat vaan, eikö se yhdistää ihmisiä, perheitä ja niin edelleen. Koska, mä kysyn, koska jotkut ihmiset ei juhlita eidiä täällä Joo. uskonnollisesti, vaan se on joku syy, missä perheet voivat käydä niin kuin päivällisessä yhdessä Joo. tai Joo. viettää päivän yhdessä. Onko tämä Joo. semmoinen myös Suomessa? Mä luulen, että se on aika paljon samantyyppinen Suomessa, että se totta kai se riippuu perheestä, mutta mä puhun nyt vaan mun omasta kokemuksesta tai miten mä näen sen asian, niin se mä sanoisin, että Suomessa se joulu on tosi tärkeä juhla, että silloin todella perheet tapaavat toisiansa ja juhannus on sitten ehkä toisella tavalla tosi tärkeä juhla. Silloin tavataan ehkä niin kuin ystäviä ja voi olla joskus läheisiä myöskin, mutta pääsiäinen ei ehkä niinkään. Pääsiäinen on joissakin, tai se on ehkä niin kuin enemmän siihen liittyy lapsiperheissä paljon traditioita ja voi olla, että koska siinä on tavallisesti 4 vapaa-päivää, niin siinä on enemmän aikaa tehdä hyvää ruokaa ja syödä hyvin. Ja meillä on myös tällaisia erityisiä pääsiäisruokia, niin ehkä niitä, mutta mä luulen, että monessa perheessä sitä ei samalla tavalla juhlita kuin muita juhlia, että se varmasti riippuu paljon perheestä, mutta esimerkiksi mun perheessä mun poika harrasti koripalloa ja joka pääsiäinen oli aina koripalloturnaus, niin mä muistan ehkä niin kauan, kun mun poika asui kotona, niin ainakin 10 vuotta tai 15 vuotta mä olin aina siellä auttamassa niissä koripalloturnauksissa. Mä en ollut koskaan kotona ja meidän perhe ei ollut koskaan kotona. Me ei sillä tavalla vietetty pääsiäistä. Mä ostin aina niitä pääsiäismunia ja voi olla, että olimme koristelleet pajunkissoja tai oksia ja sitten voi olla jotakin ruokaa ehkä vähän, mutta me emme ole kotona, niin se ei
esimerkiksi mun perheessä, niin se ei ole ollut niin iso traditio. Mutta varmaan on muita sellaisia perheitä, joissa sitä juhlitaan enemmän, mutta mä luulen, että modernissa Suomessa niin ei, ehkä se on vähän samantyyppinen kuin Eid Turkissa. Joo. Mutta sun kannattaa kysyä monelta muulta, että voi olla, että mun ymmärrys voi olla siitä vähän erilainen, kun on tosiaan ollut tämä vähän toisen tyyppiset pääsiäiset pitkän aikaa. Joo, riippuu varmaan perheestä. No sitten on toi lankalauantai, niin se on kyllä oikeastaan ihan tavallinen lauantai. Et siihen ei oikeastaan liity mitään. Et se on osa sitä pääsiäisen päiviä, mutta siinä ei oikeastaan. Et silloin Suomessa on kaupat auki ihan normaalisti ja ei ole mitään hirmu erityistä siinä. Mitä se merkitsee? Lanka, lauantai. No, mä joskus sitä yritin etsiä, että onko sillä joku niin kuin syvällisempi merkitys, mutta ei mun mielestä, sillä nimi varmasti tulee jostakin, mutta sitä vaan sanotaan lankalauantaiksi, että mä voin koittaa katsoa, jos mä löydän jostakin selityksen, kun en mä muista enää, että miksi sillä on tuollainen nimi tai mistä se oikein tulee etymologiassa, mutta en muista, koska se minun mielestä sillä ei, se ei ollut mikään semmoinen kovin merkityksellinen historia, mitä sillä oli. Joo. Sitten on nuo pääsiäispäivät, ensimmäinen ja toinen pääsiäispäivä, jotka ovat sitten varsinaisia. Että sitten jos ajatellaan sitä taas uskonnollisen tradition mukaan, niin silloin on se taivaaseen, Kristuksen taivaaseen astumisen juhla, niin sitä juhlitaan 2 päivää. Että ne on sitten niitä semmoisia. Kaupat on kiinni. No, Suomessa nykyään saa olla kaupat vähän aikaa auki, mutta aikaisemmin oli aina, täytyy kertoa aina opiskelijoille, että nyt muistakaa käydä tänään kaupassa, että sitten voi olla, että vain lauantaina pääsette kauppaan seuraavan kerran. Nyt. Ovatko ne kiinni 2 päivää? No, periaatteessa joo, mutta nyt kyllä monet kaupat pitää ovia auki ja se on ihan sallittua. Että ei ehkä niin pitkään kuin normaalisti, mutta ehkä vähän niin kuin sunnuntai-tyyppinen. Se vähän riippuu, siinä on joku sellainen raja, että millainen kauppa saa olla auki. Että voi olla, että joku pieni kauppa voi sit pitää auki vaikka muutaman tunnin. Ja nykyään Suomessa on sellaisia kauppoja, jotka ovat oikeastaan aina auki. Niin se ei ole enää niin merkityksellinen juttu. Joo, mutta ne oli ne päivät ja sitten mulla on täällä jotakin. Tuossa on nyt noi, tuossa on itse asiassa tuo, kumpis noista on Aippi. Mun bonuslapsi on toinen noista. Tässä on video, kun lapset käyvät virpomassa, niin jos haluat katsoa myöhemmin, niin ainakin heidän pitäisi sanoa tämä loru. Ja siitä aika paljon keskustellaan myös, että onko se kiva, että lapset käyvät koputtamassa ovella, että kaikki eivät siitä tykkää, mutta kyllä mä ajattelen, että se on ihan mukava juttu ja aina odotin sitä, että lapset tulisivat koputtamaan ovelle, mutta nyt ainakaan täällä nyt Turussa ei kukaan tullut. Entä loukkaantuvatko lapset, jos joku ei avaa ovea? No ei varmaan. Mä luulen, että vanhemmat aika usein antavat aika hyvät ohjeet lapsille, että pitää kunnioittaa sitä, että jos joku
joku ei tykkää tai sitten jos joku ei anna karkkia tai muuta, niin sitten kuitenkin täytyy kiittää kohteliaasti. Mutta ehkä se on lapsillekin helpompaa, että jos sitten joku ei vain avaa ovea sitä, niin kyllä mä luulen, että he kestävät sen ihan hyvin. Tavallisesti he saavat kyllä paljon suklaata ja paljon jotakin herkkuja. Joo, no sitten täällä on, tuossa me puhuttiinkin, tuossa on puhdistautumisen päivä, eli silloin on se, vähän riidellään ja sitten mennään sinne kiirastuleen, että se kiirastuli pitäisi puhdistaa kaiken pahan pois. Periaatteessa se on se, jotenkin se tuntuu vähän, jos ajattelee muita traditioita, niin joku tällainen Feniks-lintu, se uudistuu, että se on niin jotenkin uudistumiseen liittyvä juttu. Ja joo, siinä ei ollut, nyt sieltä tulee joku mukaan, katsotaan kuka siellä on. Näistä ei ehkä mitään uutta, että tuossa oli vaan ne. Ja me oikeastaan puhuttiinkin vähän tästä, että pääsiäistä vietetään tavallisesti perheen kanssa. Siinä se ei ole ehkä sellainen, että no, miksi ei voi olla, että siinä kutsutaan ystäviäkin mukaan, mutta ei ole ehkä sellainen juhla, että perinteisesti siinä olisi paljon kavereita tai ehkä se on enemmän perhejuhla kuitenkin. Mut tuolla näkyy noita. Tiedätkö, mitä nämä on? Tässä on muutamia tämmöisiä pääsiäisen juttuja. Mä tiedän vain pääsiäismunaa. En tiedä muita. Joo. Onko Turkissa jotakin sellaista juhlaa tai jotakin, milloin maalaatte munia? No, ei perinteisesti, mutta täälläkin jotkut ihmiset mun mielestä viettävät pääsiäistä. Ainakin kristillisiä ihmisiä täällä. Joo. Eli se on Joo. tuttu juhlapäivä täälläkin, mutta perinteisesti sitä ei vietetä. Joo. Onko Turkissa tällaisia? Toi on paju. Minun pitäisi katsoa. Olisikohan mun Joo, mun parempaa? mielestä joo. Katsotaan, onko täällä parempi kuva. Tollasia. Paju on sellainen puu, josta sä voit tehdä myös pillin. Semmonen, sä voit puhaltaa ja siitä tulee musiikkia. Ja se on sellainen taipuisa puu, niin jos on hyvä käsistä, niin ihmiset tekevät siitä kaikenlaista. Että se on jotenkin semmoinen, jos tykkää askarrella, niin paju on hyvä puu siihen. Mutta tuossa on ehkä tuommoinen tyypillinen yhdistelmä, että siinä on pajunkissoja ja narsisseja, mikä on pääsiäisenä aika tavallinen. Sitten tuollaista lapsiperheissä ainakin ja päiväkodeissa Suomessa kasvatetaan ruohoa. Eli on rairuoho, että laitetaan, voi olla ihan joku jogurttipurkki tai joku sellainen, mihin sitten laitetaan ruohon siemeniä ja kasvatetaan. Ja sitten siihen, tiedätkö mikä tämä keltainen on? En tiedä. Se on tipu, eli tuollaisia pieniä kananlapsia tipuja laitetaan tuohon Ai ruohon. niin, joo joo. Niillä koristellaan. Tämä mun näyttö on vähän kaukana, mä en pystynyt näkemään, Joo, mitä se on siellä on. niin pieni.
pieni siinä. Tiput ja puput ja munat ja pajunkissat ja Joo. sitten narsissit, rairuoho. Ne on ehkä niitä semmoisia pääsiäisen asioita, mitä ainakin lapsiperheissä paljon on. Ja reseptejä löytyy tosi paljon, että lammas on sellainen, mä luulen, että Suomessa lammasruokana ei oikein, en nyt taas tiedä kaikista perheistä, mutta se ei ehkä perinteisesti ole sellainen muiden juhlien ruoka, mutta se kuuluu pääsiäiseen. Että pääsiäisen menu voisi olla toi lampaanpaisti, mutta sitä, se on aika kallista Suomessa ja sitä ei saa ihan joka paikasta. Joka paikasta. Mutta toi mämmi ja pasha. Pasha on ehkä semmoinen niinku ortodoksinen ruoka enemmän. Tiedätkö, mitä ne on? Pasako. Mämmi. Joo, mämmi ja pasha. Pasasta mä en ole kuullut, mutta olen kuullut mämmistä ainakin. Oletko maistanut? En. Joo, haluaisitko? En ole varma. Mä oon lukenut, että joidenkin mielestä se ei ole hyvä ollenkaan. Joo. Tykkäätkö siitä? No joo, kyllä mä sitä ihan syön. Se on ihan hyvä, jos sitä ottaa vähän. Se on aika makeeta. Se on hyvä sillä tavalla, että jos laittaa mämmiä ja sitten siihen voi laittaa ehkä vähän sokeria ja sitten kermaa päälle, niin sitten se on ihan okei. Mutta mä en tykkää ihan hirveän paljon makeista, ruuista yleensä, niin se ei ole ehkä semmoinen mun ykkössuosikki. Mutta mun tämmöinen bonuslapsi, niin hän rakasti sitä tosi paljon, että aina kun mä ostin mämmiä, niin hän söi semmoisen ison paketin heti, ja koskaan siitä ei jäänyt mulle, ja mä ostin aina niin kuin uusia ja uusia paketteja, että jotkut tykkää, ja tosiaan lapsetkin voi tykätä kyllä, että se vähän riippuu ehkä mausta. Mutta ei se silleen ihan pelkästään, että kyllä mä haluan siihen jotakin, ainakin sitä kermaa vähän päälle, tai onkohan mulla täällä kuva siitä. Se ei ole niin kauhean kauniin näköistä, mutta se on ihan tota, onko täällä jotakin reseptiä tuosta mämmistä, että mitä siinä on. Tuossa ei ollut nyt reseptiä, mutta tuolla sanotaan, että ruis, mallas ja vesi. Ruis, mallas ja vesi. Eli se on vähän niin kuin, no suomalaiset yleensä tykkää ruisleivästä myös, niin toi on ehkä sitten semmoinen, että se sopii hyvin suomalaisten makuun, kun he on tottuneet syömään ruisleipää. Ootko sä maistanut ruisleipää? Joo, ja mä tykkään siitä. Ja tämä itse asiassa vaikuttaa mulle tummasukulalta, mutta Joo, maku joo. on erilainen Joo, varmaan. joo. No se voi olla, siinä on ehkä jotakin samantyyppistä voi olla, jos sä et laita siihen niin kuin kermaa päälle. Että toi on ehkä semmoinen, miten. Tai sitten vaniljakastike. Onko Turkista saako vaniljakastiketta? Se on, taikka teetkö itse joskus? Koska mä en tykkää makeisteluista yleisesti, mutta joo, Joo. kyllä se voidaan Joo, tehdä. joo. Niin vaniljakastikkeen kanssa ehkä, jos joku haluaa sitä maistaa ja vähän epäilee, että onkohan se hyvää vai ei, niin suosittelen ostamaan vaniljakastiketta sen kanssa, niin sit se kyllä on ihan, maistuu ihan hyvälle ja ihan vähän ainakin voi maistaa. Joo, taitaa pehmentää makua ehkä. Niin, kyllä. Ja sitten pashahan on niin kuin rahka ja kerma, niin se on myös tosi makeaa. Että kyllä sitä vähän voi syödä, mutta
En mä siitäkään kauheasti tykkää, että mä tykkään ehkä enemmän hyvistä ruuista kuin noista makeista. Joo, mutta siinä. Tulisiko sulle vielä joku tässä ehkä tällainen lyhyt pääsiäiskeskustelu. Niin mulla on täällä sit siihen kotoutumiseen liittyviä tehtäviä, mutta otetaan sulle vähän eri juttuja. Tuossa on yksi tehtävä. Ja sitten katsotaas. Toi voisi olla ehkä sulle hyvä toi. Minulle on tärkeää, mistä olen kotoisin. Sulla voi olla jotain suomalaisia ystäviäkin, niin ehkä niin kuin joku tällainen. Löytyisikö täältä sulle joku sellainen, mistä sä haluaisit puhua? Pitäisi katsoa. Tuossakaan ei ehkä ole sinulle ihan, koska toi kotoutuminen on. Otetaanpa se pois. Mutta toi, tuolta voisi ehkä löytyä. Joo, ehkä toi ensimmäinen ja toinen. Vai Joo. joo. Joo, mä laitan sulle tänne muistion, niin kirjoittelen vähän, mitä sanot. Haluatko ihan hetken aikaa ajatella? Joo, olisi kiva. Joo, mietin vaan, niin mä asentelen sulle tämän tekstialustan tähän. Okei, no niin mä yritän ainakin, koska mulle ei tule kauhean paljon Joo, ei mieleen. haittaa, ei haittaa Yritetään ja mitään. katsotaan. Joo. No niin. Joo, no ensiksi mä en ole koskaan ollut semmoinen kansallismielinen ihminen, että tämä kansalaisuus ei merkitse mulle niin paljon, koska mä uskon, että meidän kaikkien pitäisi olla, niin kuin, miten voi sanotaan, että me ollaan, me kaikki asutaan yhdessä maassa, että ei tarvitse olla, niin kuin mä olen turkkilainen ja sä oot suomalainen, että me ollaan erilaisia. Mun mielestä ei tarvitse olla sellaista, mutta kansalaisuus tästä riippumatta tarkoittaa mulle, että me jaetaan yhteinen historia ja meillä on yhteinen kulttuuri. Ehkä samanlaisia kokemuksia asioista, ehkä nauretaan samanlaisille asioille ja samanlaiset asiat ärsyttävät meitä. Niin, että tämmöinen yhtenäisyys
että se tarkoittaa tämä kansalaisuus. Mutta silti eli joskus ihmiset voi olla fanaattisia tämän suhteen, ja se on silloin vaarallinen käsite mun mielestä, jos se vaan alkaa jakaa ihmisiä, niin se ei ole niin hyvä käsite silloin. Mutta jos se yhdistää ihmisiä, niin kuin, jos on yhteinen tavoite ehkäpä ihmisillä, ja jos ne jakaa samanlaisia ideaaleja, ehkä en tiedä, tai haaveita, niin ehkä se on hyvä asia, mutta se on, mikä se oli, kaksipuolinen kolikko, oliko se? Kolikon kaksi puolta, joo. Joo. Se on tällainen käsite mun mielestä. Ja Joo. sä kyllä tiedät mun kotimaa, ja mä katson nyt kysymyksiä siellä. Ja mulla on yksi suomalainen ystävä itse asiassa. Ja me tavattiin internetissä noin 14 vuotta sitten. Ja no se on rehellinen ihminen, mä voin sanoa, ja se on hyvä ystävä. Ja itse asiassa mä vuosia sitten ajattelin, että suomalaiset ovat hiljaisia, rehellisiä, niin kuin vähän ehkä sisäänpäin kääntyneitä ihmisiä. Ja silloin mä aloin kiinnostua Suomesta ensiksi, koska turkkilaisia ovat yleisesti semmoisia ystävällisiä, aika puheliaita ihmisiä, ja ne vaan tykkää olla yhdessä, isot perheet tai iso ystäväjoukot. Mutta mä olen aina ollut semmoinen hiljaisempi ihminen, vähän ujompi ja vähän introvertti verrattuna muihin turkkilaisiin. Ja sen takia mä ajattelin, että ehkä suomalaiset ovat niin kuin minä. Mä kiinnostuin siitä ja mä ajattelin, että ehkä mä voisin samaistua niihin. Ja sitten mä tapasin mun suomalaisen ystäväni internetissä, ja no se ei ole hiljainen ihminen, mä voin sanoa. Se vaan tykkää puhua. Ehkä tämä on stereotyyppi suomalaisista, en tiedä. Koska kaikki ihmiset ei voi olla samanlaisia kuitenkin. Kaikki saman kansankaan ihmiset eivät ole. Ehkä kansakuntana suomalaisista varmaan niin kuin valtaosa voi olla, iso määrä suomalaisista voi olla aika hiljaisia, mutta ei suinkaan kaikki. Joo. Joo. Mutta ehkä se on, että se on aika sallittua, että sehän on niin kuin, se on aika normaali tilanne, että jos joku ihminen ei tykkää kauhean paljon puhua, niin se ehkä, miten me suhtaudutaan siihen, niin se on ehkä tyypillistä tällä, että on puheliaita ja on hiljaisia ihmisiä, mutta tietysti monet, jotka tulee Suomeen, niin kokee, että tai niin kuin ajattelee, että se on jollain tavalla niin kuin kritiikkiä heille, että suomalaiset eivät tykkää heistä, kun he eivät puhu, mutta eihän se ole niin, vaan yleensä se on niin, että sit jos se toinen ihminen tekee aloitteen, niin suomalaiset tykkää kyllä alkaa puhua heidän kanssa, mutta he eivät ehkä aina tee sitä aloitetta. Että se on tosi mielenkiintoista, että Joo, ja mä oon lukenut jostakin, että jos Suomessa esimerkiksi jos kaksi ystävää tai ystäväjoukkoa tapaavat ja sitten käy jostakin paikassa ja on hiljaisuutta,
vähän aikaa. Se on ihan normaali asia. Kyllä. Mutta täällä se kävisi oudoksi, jos joku ei puhu Joo. pitkään. Eli jonkin pitää sanoa jotain aina. Meidän pitää aina puhua. Joo. Se on Joo. väsyttävää mun mielestä. Joo. Joo, se todella, todella on sallittua olla hiljaa ja myöskin se, että voi olla taukoja puheessa ja, mutta niin, ihmiset on erilaisia. Mä olen asunut sellaisen suomalaisen kanssa joskus, joka aloitti aamulla puheen ja sitten se jatkui taukoamatta siihen asti, kun hän nukahti illalla, että ei kaikki suomalaiset ole hiljaisia. Ja sitten taas mulla on yksi aasialainen ystävä, joka on ehkä vielä hiljaisempi kuin minä. Että mäkään en ole mikään ihan hirveän kova puhumaan. Et jos mä tiedän jostain asiasta ja joku asia kiinnostaa, niin sitten mä voin puhua paljonkin. Mutta ei se ole aina niin. Mutta se todella se on se, että miten me suhtaudutaan hiljaisuuteen, niin se varmaan on ihan kaikissa meissä, että se on okei olla hiljaa ja ollaan samassa huoneessa ja puhutaan sitten, kun on jotain asiaa. Joo. Ja se, että mitä se merkitsee, että niin kun jossakin amerikkalaisessa tutkimuksessa se tulkitaan, että miten ihmiset tulkitsee sitä, että, joo, että se on vähän tyhmä, kun se ei puhu, mutta että Suomessa sitä ehkä niin kun tulkitaan päinvastoin, että se hiljaa, niin kun meillä on paljon sellaisia sanontoja, että vaikeneminen on kultaa, eli kun sä olet hiljaa, niin silloin sä olet niin kun tosi arvokas ja et siinä on eroja. Joo, samanlainen näkemys on myös täällä. Jos esimerkiksi joku lapsi ei puhu paljon koulusta, niin sitä pidetään aina, no mikä tätä lasta vaivaa. Ja Joo. mä olin itse asiassa yksi näistä lapsista. Ne aina piti mua ihan hiljaisena ja ujona lapsena. Ja mikä sen nimi oli? Noin. Perheopettajapäivät. En muista sen nimeä nyt. Eli kun vanhemmat menee kouluun puhumaan opettajien kanssa Joo. lapsesta. Joo. Se, mikähän se on Suomessa? Suomessa on niin kuin vanhempainilta, mutta se on semmoinen, että siellä Joo. on niin kuin kaikki vanhemmat. Ja sitten voi olla joku, nykyään niitä ei varmaan, kun ei ole resursseja niin paljon, niin ei aina järjestetä, mutta semmoinen niin kuin opettajan ja vanhemman keskustelu. Siinä olisi niin kuin vanhempainvartti. Ainakin Suomessa on tällaisia. Mä en ole ihan varma, kaikki opettajat ei ehkä järjestä tällaisia, mutta se olisi toki tosi hyvä, että olisi aina tällaisia keskusteluja. Joo, eli näissä vanhempain illoissa aina sanottiin, että no sen arvosanat on hyvät, mutta se ei puhu. Se on hiljainen lapsi. Joo. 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 No onko sulla ollut sellainen olo, sä olet käynyt Suomessa, niin oletko sä kokenut jotenkin semmoista, että sä olet kotonasi, kun sä olet suomalaisessa ympäristössä, että onko sun helppo olla täällä? No mä vietin siellä vain 10 päivää ja mä tapasin mun suomalaisen ystävän 2 kertaa silloin ja ainakin sen kanssa oli hyvä olo, mutta mä en puhunut paljon muille ihmisille. Eli Joo. en tiedä. Niin, ei ole niin pitkää kokemusta siitä. Joo. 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 Mulla on täällä vähän näitä tällaisia, mitkä on ehkä niinku semmoisia tyypillisiä täällä, niin, suhtautuminen, toi hiljaisuus ja se kommunikointityylit on yksi, mutta varmaan niinku suhtautuminen luontoon, onks miten sä suhtaudut luontoon? Mm.
Mitä sä tarkoitat, mitä maksut No, on? tämä on ehkä semmoinen tyypillinen piirre tavallisille suomalaisille, että on semmoinen aika, miten mä sanoisin, mutkaton luontosuhde, että ihmiset ei pelkää mennä metsään tai se on niin kuin kaveri, että se on jotenkin niin kuin normaali osa elämää, että kaikki tietää, miten siellä metsässä käyttäydytään ja se on se metsän eläimet on niin kuin tuttuja ja ei ole niin kuin pelottavia tai siellä voi nukkua siellä metsässä ja tämmöinen niin kuin luontosuhde on varmaan aika monelle suomalaiselle semmoinen läheinen ja turvallinenkin. Joo, no mulla ei ole paljon kokemuksia metsästä, eli täällä ei ole semmoinen iso metsäkulttuuri täällä. Ehkä maaseudulla varmaan enemmän, mutta silloinkin mun mielestä ihmiset suhtautuisivat metsään vähän pelkäen, koska siellä voi olla villieläimiä, ehkä karhuja, susia. Ehkä ne pelkäisivät. Ja mua itse asiassa mietityttää, onko Suomessa vaikkapa susia vaarallisia metsissä, kun ihmiset menee sinne kävelemään ja niin edelleen. Joo, mä en ole kyllä kuullut, että sudet olisi tehneet. Varmaan sellaistakin tapahtuu, mutta en ole kuullut, että sudet olisi ihmisille tehneet pahaa. Että joskus ne ovat tehneet esimerkiksi lampaille tai jollekin kotieläimille jotakin, mutta en ole kuullut, että ja kun suomalaiset kuitenkin ne viihtyy paljon luonnossa ja ne on niin kuin tosi, siellä metsät ovat, tai niin kuin ihmiset ovat paljon metsissä, niin voisin kuvitella, että jos jotakin tällaista olisi, niin se varmaan olisi uutisissa. Että se on ainakin tosi harvinaista, että jotain tapahtuisi. Että yleensä Joo. kai eläimet menee vaan pois, sit jos ne kuulee, että on ihmisääniä siellä. Joo. Mä luulen, että mä kävisin mielelläni metsässä kävelemässä. Ja täällä käydäänkin metsässä, kun sataa lunta talvessa. Ja se on ihana kokemus, mutta siellä ei ole ollenkaan eläimiä. Ja se on ihan rauhallista. Mutta jos on sama Suomessa, niin kävisin mielelläni sielläkin kävelemässä tai lenkillä metsässä. Joo, se on varmaan semmoinen. Et mä oon huomannut, kun mulla on paljon semmoisia tuttavia, jotka on kotoisin ehkä niin kuin suurista kaupungeista ja ei ole sillä tavalla tottuneet siihen, niin he on vähän ihmeissään, että no miksi sinne metsään pitäisi mennä, että miksi me ei mennä shoppailemaan jonnekin ostoskeskuksen tai johonkin, mutta mä en ainakaan itse henkilökohtaisesti, mä en tykkää yhtään käydä missään ostoskeskuksissa, että kyllä mä niin kuin paljon mieluummin vietän aikaa just jossain vaikka pienellä kävelyllä metsässä tai ja sitten ehkä se, että me myös ei niin hirveän paljon välitetä siitä, että minkä näköisiä vaatteita on, että ne on niinku semmoset mitä on mukava pitää ja millä voi mennä metsään, niin se on ehkä semmoinen, että voi kumisappaat jalassa sä voit mennä kauppaan ihan hyvin, että kukaan ei katso pitkään. Ei tarvitse laittaa paljon meikkiä ja hienoja vaatteita, että sä menet kaupungille, vaan se on ehkä semmoinen, voit mennä metsään samoilla vaatteilla kuin sitten ehkä ostoksille. Joo, kuulostaa kivalta. Mä kuulin jostakin, että niin kun Belgia on vähän samantyyppinen, että se on myös silleen semmoista, sen on rennon pukeutumisen paikka. Mutta sitä mä ajattelen, että se ehkä liittyy vähän tähän, että metsä on meille aika läheinen, taikka se semmoinen maanläheinen elämä. Joo. Tunneeko suomalaisia yrityksiä? En paljon. Mä tiedän Fathers,
luetaanko se näin? Mikä? Father tai Fathers, miten se luetaan, en tiedä. Miten Onko se toi kirjoitetaan? Father Power. siellä alhaalla Joo. toinen brändi? Aa, Fazer. Ah, Fazer. Father, okei. Joo. Joo, suomeksi sanotaan Fazer. Joo, oletko syönyt suklaata? Joo, olen syönyt, kun olin Tykkäätkö? Suomessa. Joo, tykkäsin. Joo. Se on... Mä en ole... Mitäs suklaabrändejä Turkissa on? No, on toki turkilaisia brändejä, mutta et ole varmaan kuullut näistä kuin Eti, Ylkäs, et ole varmaan kuullut Joo, näistä. en. Joo. Mutta ainakin täällä on Nestle myös. Joo. Ehkä olet kuullut siitä. Joo. Mä en Mutta ole, en syö niin paljon tuottaako, makeita. joo. Tuottaako tuo Fazer myös salmiakkia? Vai onko Kyllä. tämä toinen Joo. brändi? Joo, kyllä Fazerillakin on salmiakkia. Joo. Joo, muistaakseni mä oon maistanut sen, kun olin Suomessa. Joo, no mitä sä siitä tykkäsit? En tykännyt ollenkaan. Joo, se on varmaan vähän yllättävää, kun salmiakissa on suolaa, niin ihmiset Joo. normaalisti ajattelevat, että karamellissa pitäisi olla jotain makeata, mutta se onkin suolasta. Se on ainoa, mistä mä tykkään. Mä tykkään salmiakista, mutta mä en ihan hirveän paljon tykkää sitten niin kuin makeista. Just, että kyllä mä suklaata syön, mutta se ei ole mikään semmoinen suursuosikki. Joo, mutta toi niin kuin suklaabrändit ja karamellibrändit on eri maissa tosi erilaisia. Ja no, Fazer on siitä hyvä, että mä luulen, että aika globaalisti ihmiset siitä tykkää. Pääsiäismunia myös on paljon Fazerilla. Mutta se on alun perin ollut leipä. Se on ollut Ranskan leipä. Joo. Entäs mikä tuo fikkaarttu oli? Mä luulen, että mä kuulin sitäkin, mutta en tiedä. Joo. Se tekee esimerkiksi jotain keittiötarvikkeita tai sakset tai työkaluja. Voi olla kirves. Ai jaa, voiko olla niin, että sä mainitsit fiskaarisen sakset Oon voinut jossakin sanoa, tuntissa? joo, oon voinut Joo, sanoa, joo. okei. Että ne on niin suosittuja Suomessa, kaikki Joo, tietävät. joo. Jokaisessa perheessä on Joo, jotakin. niin. Joku, ainakin Fiskarsin sakset voi olla ja sitten jotakin Iittalan lasia voisi olla ja sitten just Marimekko on monella. Mä en oikein siitäkään tykkää, mutta niitä. Ja onko täällä nyt vielä jotakin? Meillä alkaa aikakin olla. Täällä on vielä näitä kulttuuria. Kulttuuri. Oot sä muuten Kalevalaan tutustunut? Meidän eepos. Joo, mä tiedän sen, mutta en uskaltanut lukea. Joo. Olikohan siitä joku selkoversio? Se on kyllä aika kamalaa, niin kuin kamalan vaikea. Lukee ihan siis suomalaisen on vaikea lukea sitä, että se, kun se on sitä vanhaa kieltä ja se ei ole vaan se kieli, vaan siinä on se kulttuuri myöskin, että se on niin kuin asiat on muuttunut niin paljon, että ei enää tiedä, mitä tämä sana tarkoittaa, kun sitä ei enää ole nykymaailmassa. Ei ole niin. Mutta tarinat on tosi mielenkiintoisia, että jos joskus jaksat ja on ylimääräistä aikaa, niin ehkä se, tai olikohan se lasten Kalevala oli sellainen, että siinä on vähän niin kuin, vähän ehkä modernisoitu sitä kieltä, että sitä on yritetty tehdä mielenkiintoiseksi. Joo, jos on selko tai lapsiversio, niin mä voin joskus lukea. Joo. Tykkäätkö muumeista? Joo, totta kai. Mä Okei. oon katsonut niitä paljon. Joo. Ootko lukenut kirjoja myöskin? En ole lukenut, mutta valmistuessani yliopistosta mä itse asiassa käänsin yhden
Muumilaakson tarinoiden tarinaa Englannissa Turkish, mutta mä hyödynsin myös sen suomalaisen tai suomenkielisen jakson. Tai mä hyödynsin sitäkin. Joo. Niin, Se se on. oli semmoinen kolmekielinen projekti. Joo. Ne on minusta tosi kivoja. Ne on erityisesti, mä en kauheasti tykkää elokuvina niistä, tai ne on ihan kivan näköisiä, mutta ne tarinat, niin nehän on ihan aikuisille sopivia, että ne on sellaisia niin kuin tavallaan vähän sellaista, vähän humoristista filosofiaa jotenkin, niin ne sopii minusta tosi hyvin myöskin aikuisille ja on, siellä on semmoisia ikuisia ajatuksia, että ne on kivoja, tosi kivoja kirjoja. On mullakin, on ainakin yksi tai kaksi muumimuki, mutta en tiedän joitakin, jotka fanaattisesti keräävät niitä, niin mulla ei ole 100 muumimukia. Joo, hyvä. No, me puhuttiin ehkä vähän nyt kuitenkin siihen kotoutumiseen tai kulttuuriin liittyvistä asioista, niin ei menty ihan hirveän kauas tuosta aiheesta. Niin Joo. kiitos. Kiitos Selin, oli mukava jutella taas. Kiitos samoin, Maria. Joo, ja hyvää pääsiäistä sinulle. Joo, hyvää pääsiäistä sinulle Niin, ja hyvää vaikka et ehkä yötä. juhlikaan. Hyvää yötä. Mä lähden lenkille. Joo, moi moi. Moikka!